jostain fucking Pokemon Gosta. Sen takia en mä jaksas ees mun sängystä nousta. Mut joustan vähän ja mä latasin sen. Mutta voin kertoa, et se oli kertaa viimeinen, kun mä sitä peliä tuun enää koskaan pelaa. Mä kelaan, et pitäiskö mun vielä vähän venaa, että Nianticin jätkät sais servut korjattua. Mut mua ne ei saa ikinä huijattua. 100 euroa muutamasta pokekolikosta. Ai osta, en Pokegolle hattua nosta, vaan kostan kaiken sen tuskan mitä on kokenut. On ottanut 3 tuntia, että jotain tapahtus. Vihdoin peli toimii ja mä löydän munan. Juokseen olkariin ja kysyn iskältä luvan, että saanko lähteä keskiyöllä rikkomaan muna. Se vaan sanoo, et jos haluut pedofiilin tutustua, jolla meikäpoika alkaa kohti kymiä pinkoa. Tajun, että peli ottaa aivan liikaa akkua. Ees aktivaatin ei sais aikaan riittävästi voltteja, että tää peli vois pelata ilman matkalaturia. Eikä kymiltä ees pari Pokemoni irtoa. Alan tälle applikaatiolle heti kirota, kun eihän tämä kakka edes käynnissä pysy. Mä kysyn, et halutko aloittaa käsirysy? Alkaa tekee mieli ohi kukioita hakata, kun munasta kuoriu tuolla mikäs muu kun ratata. Löytyy pitki Magikarppia vitun viidle, mut on 20 levelisi, nyt on kiire. Kulkee 10 kilsaa vain yhden munan takia. Alkaa jalat ole hyvin pian maitohapoilla. Jos vessa hätää yllättää, niin pitää olla vaipoja. Mut kesken kaiken kuulen, että jossain on kiklet. Meen sinne, siellä ei oo taaskaan mitään. Kadun maahan, nousen ylös, lähen heti täältä vetään. Mietin, ettei oskaan pitänyt hakata ketään, kun huomaan, että poliisi sedät kurvaa mun perään. Nyt juoksisin pankon, mut mulla on lonkka vika. Mut poliisit huutaa kivaan, että pika pika.